SV Harri Forsteen. Ottelu päättyi just teidän voittoon 4-2. Mikä ratkaisi tämä ottelu? No kyllä me tänään puolustettiin hyvin, että se oli oikeastaan avainen. Kaksi kun päästään, niin harvoin häviä. Vaikka meillä oli tosi aika monen muuhunkin maali, mutta kaveri Vestari pelasi tosi hyvän pelin, mutta puolustukseen tänään on ratkaisi. Itse pelasit tosi hyvin ja taisit olla kaksi maalia tehty ja tosiaan tämä oli aika jännä kärkikamppailu. Niin kuin, että onko samanlainen peli mitä aina erää vastaan vai oliko vähän kihelmöinti enemmän tässä pelissä? En tiedä, ainahan nämä on jänniä tiukkoja pelejä ollut, mutta oli tänään kyllä tällaiseen perusrumpasarapeliin verrattuna niin säpinää vähän enemmän ja fiilinkiin, että kyllä sen aisti tuolla kentällä heti. Ja erää vastassa ja tiukka peliä siitä tulikin. Totta, ei muuta kuin hei onneen voitosta, mä päästän sut kovaan. Kiitos. Kiitos.